Joo, ja se on Karvakeppi myös täällä, eli minä olen tämä Mirvan serkku tosiaan, ja nyt pelataan CS sitten vähän sen ja voin sanoa sen, että molemmat ollaan ihan super paskoja tässä pelissä. Katsojat ei tästä varmaan tule yhtään mitään, mutta kokeilla. Mitä vitsi. Erikoisjoukot. Täällä on botteja paljon. Missä me oikein ollaan? Oi vitsi laka. Eiku mitä mä omia tiimiläisiä ammu. Ai kaikki on. Oi vitsi kun lakaa jostain sitä. Miten? Onko se siitä, että on niinku. Tää varmaan sulkee jotakin ohjelmia tästä välistä. Mä en tiedä, kun mulla on Steam auki ja kaikkea muuta. Mä ammun kaikki huti. Miks mä. Skootteri vähän kuollut. Mä oon jossakin viemärissä. Oi vitsi, mä käyn kun aika lataa tätä asetta. Oi vitsi laka. Ai sieltä ampuu joku toinenkin, siis voi vitsi mulla on paska aim. Taas mut tapettiin, kyllä. Ei saa. Ei vitsi, kyllä tästä tuu mitään. Ei vitsi. Miten toi voi ampua noin tarkasti? En käsit. Ei saakeli, ei te. Tapoiko sä mut? Ei. En nyt laka. Uissa! Vähän. Älä tapa, jaha. Ei saa! Ei! Häh? Taas mulla on snipu. Katso, saisiko tosta. Katso!
Kat. Miten mä oon nyt selvinnyt näin hyvin Snipulla? Stiilasin ton tap. Mä ammuin sitä, katso että näitte. Mä ammuin sitä päähän. Ja se... Kato. Ai mulle. No vaikka tää OBS-studio sillä pystyy. Kato. Mä ajan kakkoseksi. Jatketaanko vai mennäänkö toiseen mappiin? Okei. Huono video. Ja mä jatkan tätä videoa kyllä ainakin. Mihin joukkueeseen nää meitä? Terroristeja. Siis mua ammutaan kahdesta paikasta. Peli ei saa alkanut. Nyt on kyllä surkea asia. Mitä ihmettä, ei kyllä toiminut oikein tuo pora. Siis mitä ihmettä tuokin teki? Ai se ois sinä? Hei vitsi. Äijälle ampum. Laga. Gateway botti. Tappu. Kato kuoli. Mulla on snipu. Ai vitsi, tuokin tulee jostakin. Snipu-haaste. Mä oon ihan paska snipulla. Mistä sä ammut? Ai mäkö tapoin? Just. Sä voi äijä väsy kyykkäyksi.
on tää kämppääminen jotenkin vähän. Tosta välistä sais hyvin. Tosta välistä sais niin törkeä hyvin. Saisko? Vitsi jos joku tulis tosta. Öi vitsi. Siis mitä tuokin tekee? Miten olla niin tarkka aivi? En tiedä. Noin tarkka aivi, en kyllä käsit. Ja laga. Uissa, tuo tulee vähän porukka. Tuli jo vastaavan tuo. Joo, mä ammuin sitä toisenkin kerran, mutta se ei kuollut. No minkä takia? No vettä kuin viski. Ja hän tulee ihan hik. Kyllä tää e-sportti aikamoista urheilu. Aikamoista urheilu. Ei vitsi. Miten sä voi unohtaa, että tekee tän striimiä? Mä ainakaan unohda sitä, kun kameran päällä. Ekalla osumalla pistoolilla sai tapettu, mutta miten niiltä tää on mahdollista? En mä käsitä. Joku muu tappoi mut tuolla vitsin Glockilla. Ei vitsi, äijä ampu. Ui vitsi, en mä kerinyt sen kuoppa. Ei vitsi. Ennen videon loppua, niin mennään tän jälkeen oikeita pelaajia vastaan. Otetaan se finaaliksi tähän videon loppuun. Kyllä te katsojat olette jo nähnyt, että me ollaan tosi surkeita tässä. Uisa! Mä edes tiedä. Älä ammu. Onko sä niinku terroristi vai mikä sä oot? Onko varma? Miten noi ei osu muuhun tällä kertaa? Uisa! No nyt osu. Ai, pitää mennä sanomaan, niin totta kai ne osuu sitten, kun menee. Uisa! Nyt tuo kuole. Siitä niin. I am so pro.
Kun se tuntuu, että aika jää pikkasen vähin tässä, niin pitäisikö meidän nyt mennä suoraan tonne peliin vaan. Siihen oikeita pelaajia vasta. Mennään päävalikkoon. No, mitä tää sekoili? Noniin. Aita kutsuni tota. Mä suljen ainakin nyt vähän välilehti. No niin, nyt on välilehtiä suljettu. Pyörii peli vähän paremmin. Ei voi, koska me puhutaan sen kautta. Onko se taustalla pyöri? Ei luo. Nyt lähtee. Nyt katsot lähtee. Saatte nähdä katsot meidän paskan peli kierroksen nyt kun mennään. Aika uskomatonta. Äijä kusetti katsoi. Oi vaan. No joo, mennään yhdistetty aulaan. No niin, laitapa peli. Mä en tiedä, pitääkö mun lähteä jonnekin ihan kohti. Joo, ollaanko me tiimi nyt? Vai? Niin, rentoa, mutta oikeita pelaajia. Nyt katsot lähtee tämä oikea peli vasta käyntiin. Ja tätä me tullaan jatkossakin aina pelaamaan sitten. Pitäisikään tästä tehdä sarja vai ei? Ei sitä oikein voi tehdä sarjaa, kun se on aina pelejä, mutta niin, uusia pelejä, mutta lämmittelyä minuutin verran. Terroristeissa on. Ai tuolla ei se niipu. Miten toi on noin Ja tässä tullaan varmaan. No niin, sitten tosta Dessu käteen ja niin, karvakeppi. Siitä niin. Nyt se lähtee. Dessu käteen ja kenellä on pommi? Sulla. Ei, kellä se on? En mä tiedä. Tuo heitti jonkun... Ei vitsi, mistä tuot? Mä en ymmärrä, miten aina me tullaan siihen paskaan tiimiin jostain. Oi voi. Uusiksi. Mitä? Puoliksi. Uissa.
Kato. Ei vitsi. Erä hävitty, tai ihan... Ei tuosta tuu mitään. Ei varmaan pitäisi julkaista. Sipuli. Ei vissi laka. Joo. Tästä tulee yhtään mit. Joo. Otetaan vielä yksi matsi tätä ja sitten vedetään tämä yksi peli tai tämä vielä tästä, niin katsotaan voitetaanko vai hävitäänkö, mutta nyt saa luvalla, että tästä tulee niin pitkä video muuten. Eiku mitä? Ammu omaa tiimillä sitä vahingossa. Ei flashbang. Kuka vitsi tuo taas tuo sama tyyppi? Joo. Erä hävitty. Katsojat, kiitos kun katsotte videon, tilakkaa ja tykäkkää. Nähdään ensi videossa. Se on morjens.